Moi. Moi. Tänään me tehdään mun kaverin kanssa video. Joka taitaa olla meidän auto. Se taitaa sitten olla outo, koska mä en itsekään ymmärrä sen puheesta oikein yhtään. Ja mä ymmärrän, miksi mä oon täällä. En mä tiedä oikein mitä ne on. Ja miksi mä pyydän teitä tälle? Moi. Niin, meillä oli asiana niin kuin... Elä on roskea vihonen. Minne se äippä? Mihin se äippäs? Kato mua. Hyi. What the? Kato mua. Teit. Oliko tämmönen ruskea? Okei. Haluatko siihterihatu? En tarvi. Noin! Respawnaa. Miten? No. Etkö nää oot pelannut aika kauan Grovia, etkä osaa respawnata. Paina tästä. Oh. Kato. Kato, tiedätkö mistä tehdään, että tossa lukee respawn? Okei. Tää. Okei. Eli mä pittiin eilen kiveen. Mitä vittua? No tää oli tuossa ja pomppi tähän viisi. Missä mä oon? Mä oon muuten... Vittu mä menit. Menikö sä jostakin ovesta? Ja? Mikä näistä? No siitä missä... Vaikuta nyt päin. Siitä... Se. No meni sinne. Upsis. Okei, mä tulin. Toi on kyllä ärsyttävä. Okei. Hei, mitä? Mä en tullut sinne. No... Hetkinen. Ai. Kukka. Tästä tulee kyllä mielenkiintoinen video. Joo. Ai. Tää ei... Joo ai, mitä? Voisiko vaikka panna mut sinne? Ei, kun mä menen mieluummin parkour-maahan. Kato. Burger. Kato. Va? Kato. Ja jos oot tiennyt uudesta päivityksestä, kun oot täällä on tämmönen. Random World. Jos mä menen vaikka parkour, tässä näkyy kaikki parkour-maailmat. Oi, mä kokeilin. Ei, vai se oli jo siinä suoraan. Ei sun tarvitse lähteä. Ja Carnival oli. Sulla ei Grove-ideitä. Sulla on turhaa sitten painaa sitä. No niin, sinne. Ja sieltä löytyy. Ei, mutta... Mihin sä menit noista? Mä menin tohon. Petko ja... Tää lunta. Joo, täällä sataa lunta. Mä en näe sua missään täällä. No, mä oon täällä Mä ootan sua vaikka täällä parkourissa. Aina. Veestä. Mäkin sai tommosen. Mistä tapaa? No mitä äkkiä käydään tsekkaamassa. Mitä? Okei, mulla lagaa todella. Mulla lagaa. Mä oon jumissa. Ja aina. Paitsi nyt kyllä aina kylmissä. Aina. Ai saakeli! Minne nää menet? Persit valo. Mä olin siinä, mä oon täällä. No täällä, mä oon täällä. Täällä! Mä lähdin pakkuun sua. No miksi? Ei! Ai. Ai.
Ei. Mun persykset pikkuinen palo. Pitääkö mun käydä ostaa oikeasti ripperit? No, Siivet. käy. No, oota nyt. Ei hyppää. Hyppää nyt se. Hyppää. Miksi mä kirjoitin riper? Käy se näinkö? Ai. Toin todellakaan taaskin. Niin muuten katso, että tää saattaa tulla mielenkiintoinen jakso, koska toi vaan höpöttää tossa. Turpaki. What is this? Okei, toi ei kuulosta miltään hyvältä. Mulla oltiin nyrkillä turpaa tuolla. Siellä lyötiin, täällä parkouripaikassa lyötiin mua turpa koko ajan. Mä menin tänne yhteen paikkaan, mulla lyötiin turpa. No voi nyt! Tyttöjä, voisiko joku pelastaa mut pois täältä? Okei, mä lähtin. Jaha. Nyt mä kyllä löysin jonkun ihmisen paikan. Ai! Täällä on pimeetä. Täällä on turhan pimeetä täällä ulos. Mitä? Okei. Jatketaan luonnon etsimistä. Jatketaan aatteen etsimistä. Mä vein tähän vaan synkäsen. Tiikas. Ai vettikö se sen karnivalliin? Häh? Eikö mä lippuin johonkin? Ai, oliko se täällä karnivaalijumpis? Jep. Ja ne vaan jatkut parkouriin. Mitä? Ja... Minne tänne? Mistä? Hieno paikka. Mitä se teki? Liike. Oho. Eikö siinä? Naapatti. Ai, tän voi läpäistä. Vettä on tässä pohja, koska mä en tykkää yhtään maaparkoureista. No ihan perseestä. Helppo. Hyppy. Helppo. Oh. Nyt mä en kyllä näe mitään. Mä en näe mitään. Mä en näe eteeni. Helppo. Apua. Mä en näe eteeni. Auttakaa. Mä en näe eteen. Auttakaa. Nyt mä näen. Helppo. Liian helppo. Mä löysin timanttipaikan. Löytyykö paljon timantteja? Tadaa. Jaa. Holy shit, mulla lakaa. Mitä? Älä jo. Näet voi tehdä Slovenet mulle tätä. Älä tee sitä. Älä. Voi. Mikä yhteys? Ei kauhean. Mikä maa? Kuka tämä? Todella hieno maa. Eikö? Joo, ne on hirveen pikkunen. Tää on niin vai? Mä en tiedä oikein. Tekemistä. Sitten kun... Nyt mä kaatoin saippua mun housulle. Voi vittu. Ja siinä menee Villen päitä taas. Tää ei kyllä mene yhtään ylityy. Ja voisitte jo katsoa vaikka, jos te tykkäätte tästä videosta, voisitte katsoa vaikka Villen omia videoita.
Eikä kuunnelko tätä videota. Kun tässä Ville ostelee mua. Koska Ja näyttää, että se olisi pissannut. Voi hemmetti. Mä oon katsonut jotakin... Vittu, tää on jotakin naisille. Voi hemmetti, mä oon nyt. Katsotaan nyt sitten. Mä pidän nyt kyllä käydä. Mä edes kato, että on kuule... No nyt käy kyllä videota päällä. Entä sun puhelin? Se jäi video päälle vielä. Joo, mä tiedän. Siinä, että tää onneksi... Onneksi ei. Toivottavasti te sitten näe tätä, koska tää on ihan vitumasta seksuaalinen. Mitä? Onko etikö ne maata? Vittu, mä oon ihan märs. Tää ei kyllä mene yhtään hyvin. No joo, mä alkaa netti tippua, eli se olisi niin kuin tässä uusta tykätään ja tilatkaa kanavan. Jos tykkäsit, se olisi moro!